Terve. Nyt tärähtää sellainen puhelinpaketti, että korvissa soi. Paketissa pauhaa hittipuhelin Nokia Lumia, jota säästää 350 minuuttia puhetta ja komppaa nettipalvelu. Huippusettiä, mutta jotain uupuu. Musiikki! Spotify Premium, 8 vuodeksi kaupan päälle. 10 miljoonan biisin massiivinen jukeboksi kännykkääsi. Ja bileet ovat aina taskussa mukana. Soneralta aina enemmän. Spotify Premium, nyt 8 vuodeksi kaupan päälle.